Joo. Tänään kun selasin tätä YouTubea, niin näin siellä semmoisen niin kuin video joku kertoo omasta huumeiden käyttämisestä ja sitten sit omasta kokemuksesta niin kuin päihteiden kanssa. Ja mun jotenkin heräsi semmoinen mielenkiinto niin kuin tehdä itsekin tämmöinen video. Niin kuin lueskelin niitä kommentteja, näytti olevan aika haluttua tavaraa. Niin kuin. Tai silleen, että ei niitä ole paljon nykypäivää, että joku vanha narkkari, niin kuin, narkkari tai niin kuin juoppo tulisi kertoa sitä omaa niin kuin tarinaa siitä päihteiden käytöstä. Niin ajattelin nyt tehdä tämmöisen videon. Niin kuin. Tämä on mun eka YouTube-video ikinä. Mä oon jotain musiikki joskus ladannut 2010 vuonna, niin kuin 2011 YouTubeen, mutta no mitä omaa pärstää koskaan kuvannut. Ajattelin nyt niin kuin tämänkin niin kuin kokeilla ja toivon, että tästä on niin kuin jollekin jotain niin kuin hyötyä niin kuin silleen, että miettii, että kannattaako käyttää niin kuin huumeita ja niin kuin ylipäätään päihteitä. Niin kuin, että ei niistä ole mitään positiivista ainakaan mulle koskaan tullut. Ja joo. No niin, sit päihteiden käytös. Niin kuin, että mä oon tosi nuoren niin kuin alkanut käyttää päihteitä. Niin kuin, että mä luokittelen päihteeksi niin kuin tupakankin nykypäivä ja kofeiini. Että taisi olla joku 9 tai 10, kun mä jo ensimmäiset kännit jo niin kuin rakastuin siihen olotilaa, mikä siitä tuli, että on ollut aika ujo ja hiljainen poika yleensä. Ja semmoinen, niin kuin, ja tosi niin kuin en ole ollut itse varma ja tälleen, niin jotenkin sit se, kun joi alkoholia, niin tuli sit semmoinen tosi itsevarma olo ja niin kuin jotenkin tykästyin siihen oloon. Ja niin kuin en tykännyt siitä niin kuin olosta, mikä oli sit seuraava aamu, niin kuin, että hirveä paha olo ja päähän särki ja niin kuin ei pystynyt nukkuun niin kuin yhtään ja tälleen niin kuin ja sitten no aloin polttaa niin kuin siinä samalla niin kuin olin polttanut jo tupakkaa niin kuin silleen, en tiedä, polttanut mutta niin kuin siitä alkoi aika nopeasti se päivittänyt röökin polttokin ja sitten niin kuin huumeet tuli niin kuin sinä päivän kuvioihin, kun mä täytin 12, niin kuin, että oltiin juomassa kavereitten kanssa. Ja niin kuin, muistaa, että silloin niin kuin yksi tuttu kysyi, että haluanko niin kuin ostaa kannabista. Niin kuin, kannabista, ja mä olin jotenkin tosi hämillä, että mitä kannabis yleensä niin kuin on. Että mä olin ehkä joskus kuullut, niin kuin, mitä se on, mutta niin kuin, mulla oli jotenkin tosi suppea niin kuin se tieto, mitä siitä oli, niin kuin, että mitä se kannabis tai niin kuin pilvi on. Ja siitä sitten niin kuin lähdettiin ostamaan niin kuin sitä pilveä. Ja oli aika hyvä humalas niin kuin, ja poltettiin siihen päälle ja menin niin kuin aika sekaisin. Niin kuin sitä, tai niin kuin sen, kun poltettiin, niin sen jälkeen niin kuin menin tosi sekaisin ja jotenkin tykästyin niin kuin siihen pilveen sit, niin kuin enemmän kuin siihen alkoholiin, koska sitten niin kuin huomasin seuraavan päivän, että sitä teki paljon enemmän mieli lisää ja niin kuin että sitten ei tullut niin paha olo kuin siitä alkoholista niin kuin oli tullut, että sitten ei tullut mitään krapulaa, että oli enemmän semmoinen vähän pöhnäinen olo. Ja niin kuin siitä lähti itselle niin kuin se päivittäinen pilven polttelu. Niin kuin poltin joka päivä sen jälkeen pilveä. Niin kuin, tai aina kun siihen oli varaa. Niin kuin, ja poltinkin sitä itse asiassa joka päivä. Niin kuin, ja oli sitä ennen kuin olin pilveä polttanut. Niin kuin, niin olin löytänyt jo lääkkeet. Niin kuin, ja olin muutaman kerran lääkkeet syönyt, juonut siihen alkoholia päälle. Ja niin kuin, jotenkin se oli niinku se lysti sit niinku jo, tai niinku se pilvi oli sit niinku kynttiläkakun päälle ja siitä se sit lähti, että aika nopeasti sitten muu tuli tosi nuoren niinku kovat huumeet niinku mukaan kuvioihin ja niinku
amfetamiini niin kuin tuli 14-vuotiaana sit otettu ekan kerran ja jäin siihenkin niin kuin koukkuun aika nopeasti. Et musta tuntuu, että musta on elänyt semmoinen riippuvuussairaus niin kuin jo ihan lapsesta saakka. Et mä olin pienen niin kuin peliriippuvainen, videopeliriippuvainen, pelasin tosi paljon ja niin kuin tykkäsin urheilusta. Niin kuin, että se urheilukin oli semmoista, että sitä piti niin kuin koko aika niin kuin urheilla ja niin kuin tehdä pihalla jotain ja niin kuin piti aina olla jotain niin kuin konkreettista tekemistä ja sitten niin kuin mut joo, nyt hypättiin vähän aiheessa niin kuin siitä huumeiden käytöstä, niin kuin 14-vuotiaana sit alkoi se amfetamiini ja niin kuin siihen tuli sit kaikki muut niin kuin mömmöt päälle, niin kuin, että olisiko ollut 15, kun tuli niin kuin essot, sienet, hapot. Niin kuin lakkaa tuli otettu silloin ekaan kerran ja niin kuin, niin lakkaa tuli kans otettu silloin ja sitten alkoholi alkoi menee runsaasti. Niin kuin, että lopetin koulunkäynninkin niin kuin 9 luokan jälkeen oikeastaan kokonaan. Ja, niin kuin, että ei, mä ajattelin, että se, niin kuin se koulunkäynti niin kuin estää sitä mun huumeiden käyttöä. Niin kuin, että mä halusin vaan niin kuin narkata joka päivä ja käyttää huumeita. Niin kuin, ja, tälleen. Ja ei siitä mennyt hirveän kauan se 9 päättäreiden jälkeen, kun mä löysin sitten niinku Subutexin. Ja mä aloin sen niinku Subun kanssa niinku leikkiä sit monta vuotta. Niinku, ja sen kanssa menikin sitten niinku monta vuotta. Ja niinku Subun lisäksi meni paljon muitakin päihteitä niinku koko aika. Ja käytin niinku joka vitun päivä. Niinku, et mun ensimmäisen kun menin, tai viimeisen kun menin nukkuun, niin mun piti käyttää päihteet ja niin kuin huumeita. Ja sitten ensimmäisen kun mä heräsin, niin mä ajattelin vaan päihteet. Niin kuin kun mä sain juotu kahvit ja poltettu aamutupakan, niin mun pää syötti jo heti, että mistä saisi huumeet. Ja, niin kuin, ja sitten jos ei ollut rahaa, niin sitten alkoi miettiä, että mistä mä saisin rahaa. Ja siinä niin kuin tuli sitten kaikkea niin kuin tyhmää tehtyä niin kuin varastamista ja sitten aloin myymään omia tavaroita. Niin kuin melkein niin kuin kaiken, mitä mulla oli niin kuin sähkörummuista, järjestelmä, kamera ja kaikki siltä väliltä. Niin kuin, että vaan jotain kultakorujakin, mitä niin kuin löysin kotoa, niin myin niitä niin kuin sen takia, että sai huumeet. Niin kuin, että se oli jotenkin tosi pitkään se sairaus on niin kuin ollut siinä vaiheessa. Mä olin jo niin kuin päihderiippuvainen. Ollut jo niin kuin monta vuotta sitä ennen kuin aloin niin kuin myymään niitä tavaroita, mutta sitten se lähti menemään semmoiseen alamäkeen. Jotenkin. Mä olin 18, kun mä ensimmäisen kerran havahduin siihen, että mun saattaisi olla joku ongelma. Mä olin keskeyttänyt just armeija 2016. Oliko se helmikuun loppu, kun mä keskeytin armeijan niin kuin huumeiden käytön takia, koska se esti sitä mun huumeiden käyttöä ja mä käytin armeijassakin päihteitä. Niin kuin, ja siitäkään ei tullut oikein mitään siitä armeijasta. Mä olin jotenkin ajatellut, että se armeijaan meneminen stoppaisi se mun huumeiden käytön ja niinku ei se kyllä sit niinku stopannut sitä yhtään, että aika paskois olois siellä oli ja niinku sit joutui käyttää päihteet niinku siellä ja vein lomilta niinku päihteitä sinne ja käytin lomilla aina päihteitä niinku kun heti vaan kun pääs porteista ulos niinku ja niin kuin mulla oli sitä ennen ollut jotain mielenterveysongelmia, niin kuin semmoinen ADHD, niin kuin, mutta varmaan sitten tajusin ekan kerran, että on oikeasti masentunutkin niin kuin samalla. Ja kokeilin ensimmäistä kertaa itsemurhaa niin kuin mun elämässä ja hyppäsin silloin auton kyydistä niin kuin piripsykoosissa. Olin valvonut varmaan joku viikon ja hyppäsin siitä niin kuin niinku sitten asfaltille ja mun meni nilkka poikki ja hyvä etten kuollut, mutta niinku silleen aika niinku dramaattiseksi meni sitten ja sitten ei siitä mennyt kauaa, kun mä niinku jouduin sitten eka päihdekuntoutukseen niinku 2016 tonne Siuntiosan Askotiin ja niinku meni sinne niinku kipsi jalas ja tälleen niinku, että luuli en niinku ei silloin ollut sitä omaa halua niinku lopettaa, että jotenkin koin semmoisen rangaistuksen niinku, että mä olin hypännyt auton kyydistä niinku ja
yrittänyt tappaa itteni, niin pistetään vielä johonkin vittu hoitolaitokseen niinku. Hoitolaitokseen niinku kärsii siitä kuukaudeksi niinku, että mun ei tarvinnut käydä katkoa, kun oli aika vaikeet se liikkuminen sen kipsin kanssa ja kepeillä niinku ja niinku silleen. Ei sit, no mä olin siellä kuukauden ja sitten mä pääsin niinku pois ja mä aloin käyttää taas päihteet niinku saman päivän kun mä lähdin sieltä, mä join alkoholia eka ja sitten mä poltin pilveä ja sitten menin taas piriin niinku ja niin se oli taas se leikki niinku siinä ja niinku ja sitten no siitä meni monta kuukautta niinku, menin koko kesä vedelles niinku aineita ja sitten niinku taas tuli niinku kaikki vanhat tutut huumeet kuvioihin ja tälleen niinku ja siitä vittu olisiko ollut syyskuun loppu, mulla tuli elämäni eka psykoosi niinku pari viikon valvomisen jälkeen. Näin kuulin ja haistoin niinku semmosia juttuja mitä ei niinku muut ihmiset nähnyt eikä haistanut eikä kuullut ja se oli aika kipeet niinku se, että sitä kesti joku vittu 9 tuntia niinku sitä psykoosia ja jouduin siitä tonne Vantaan Peijakseen niinku, mutta mennä osastolle lepään niinku, mutta mun karkasin niinku käyttää päihteitä, mä aika tosi sekasin silloin tai tosi sekavassa tilassa, mä muistan mitään niinku siitä matkasta takas himaa ja niinku joo. Aloin taas käyttää päihteitä niinku siitä mihin oli jäänyt ennen kuin se psykoosi pamahti päälle ja niinku en mä muista siitä päivästä oikein mitään, muistan me oltiin illalla kavereitten kanssa meillä ja juotiin alkoholia ja niinku vedettiin amfetamiinia ja metamfetamiinia ja lääkkeitä ja polteltiin pilveä ja käytettiin niinku Subutexia ja poltin silloin, mä olin jopa niin sekaisin, että poltin lääkkeitä niinku noita konserttoja niinku ja siitä mun sitten lähettiin siitä meiltä johonkin, mun niinku filmistoppaa siihen, että me lähettiin johonkin autolla, mä muistan, me oltiin siinä mun parkkipaikan, mä olin vitus sekasin. Ja seuraava muistikuva on niinku se, että mä herään niinku seuraava aamu Peijaksesta niinku tehotarkkailusta, niinku silleen, niinku, että mitä tapahtuu, että lääkäri kysyi multa, että niinku, pitäisiköhän nyt vähän rauhoittua, niinku, että pitäisikö lähteä katkolle ja päihdekuntoutukseen taas. Mä olin jotenkin niin sekasin vielä, mutta joo. Niin halusin sitten tilanteesta kipoista, että pääsis käyttää päihteitä ja niinku lähdin siitä sitten taas hoitoon ja niinku ei siinä kauan mennyt, kun menin sinne Ridasjärven katkolle. Mä lähdin maanantai ja olisiko ollut perjantai-lauantai välissä yön, niin mulla tuli se eka yliannostus ja niinku tiedotila ja hapesaanti oli aika onnetonta ja niinku niin kuin silleen ja sit mä olin toista kertaa niin kuin päihdekuntoutuksessa. Menin takas sinne sanaskotiin, sit kun oli ollut katkolla pari viikkoa ridikseli. Niin kuin. Mites siitä, no sekin kuntoutus meni miten meni. Lähin sieltä taas, käytin siellä kuntoutuksessakin päihteitä, niin kuin käytin lääkkeitä ja lakkaa. Ja niin kuin. Niin kuin. Sitten niin kuin taas mut ulos kirjattiin, en nyt ala selittää miksi mut ulos kirjattiin, lensi pihalle sieltä hoidosta saman päivän kun pääsi hoidosta ja taas aloin käyttää päihteet. Mä lensin 9 aikaa aamulla ja menin ostaa saman tien kaljaa sieltä Siuntio S-Marketista. Ja niin kuin, siitä alkoi taas rankka päihteiden käyttö, niin kuin mä käytin taas 3 kuukautta päihteitä siitä ennen kuin mä lähdin taas katkolle, kun mä halusin niin kuin lopettaa päihteiden käytön, kun ei se ollut johtanut mua ikin mihinkään hyvään. Niin kuin, että mä luulin paljon semmosia juttuja, että mitä jos käyttää päihteitä, niin kuin, että on jotenkin kova jätkä tai niin kuin, silloin pienempään luulin, että on jotenkin parempi ihminen niin kuin noin muut.
muut, niin kuin, että mä juon alkoholia ja poltin röökiä ja poltin pilveen. Mä ajattelin, että mä oon jotenkin vähän rankempia ja kuin noi muut niin kuin ihmiset, jotka käy koulussa ja opiskelee hyvin. Tälleen, niin kuin, että jotenkin tajusin silloin ekan kerran. Hyppäsin siitä autosta silloin 18-vuotiaan. Niin kuin, että ei se ollutkaan ihan sitä, mitä mä olin lähtenyt hakemaan niin kuin niille vaihteille. Että se todellisuus oli jotain ihan muuta. Niin kuin, ja mut niin siitä sit kun lähdin sieltä hoidosta toisen kerran niin kuin 2016 loppuvuonna, niin käytin 3 kuukautta päihteitä ja kävin pyörähtää katkolkin viikon niin kuin taas. Ja mä lähdin sieltä katkolta menee, koska mulla ei ollut enää vierotusoireet. Ja niin kuin siitä niin kuin jotenkin luulin, että mä olin niin kuin terve siitä sairaudesta, niin kuin en todellakaan ollut. Ja siitä ei mennyt enää kuin joku vajaa kuukausi, kun oltiin sitten taas vedetty yllätyspäihteitä. Niin kuin, ja oltiin tulos tuolta Helsingistä, niin kuin, mihin nyt, mun mielestä oltiin menossa Koivukylää tai Korsoon, niin kuin, mä en ole ihan varma. Sitten junassa mun pysähtyi sydän niin kuin lakan takia, että mä niin kuin, otin lakkaa semmoisen tappava annoksen, niin kuin kai siinäkin oli se itsensä tappaminen taustalla, ja niin kuin jouduin siitä sitten niin kuin, mut mua elvytettiin tuolla Leinelän juna-asemalla, niin kuin, ja mulla annettiin defibrillaattori ja sitten adrenaliini tai mitä se nyt on se piikki tohon rintaan, ja jouduin siitä sitten teho-osastolle niin kuin sydämen pysähdyksen takia. Näin niin kuin, että mä olin koomas 3 päivää, niin kuin 72 tuntia. Ja niin kuin olin niin kuin kirjaimellisesti kuolin silloin niin kuin ensimmäisen kerran elämässä. Ja se oli niin kuin itselle semmoinen alkuun vitumainen shokki, mutta sitten jotenkin, kun ei siitä jäänyt mitään, niin kuin, että mun meni muuttu ääni tämmöiseksi aika pornoksen jälkeen, ja niin kuin, kun se lakka tuhosi noita hengitysteitä ja niin kuin varmaan ääni huuliikin, kun mä oksentelin verta siellä junassa. Ja niin kuin mulle tuli krooninen keuhkoputken tulehdus siitä, tai siitä tilanteesta, tai niin kuin se poltti noita hengityselimiä sen verran ja tuota henkitorvea ja ruokatorvea. Niin kuin, ja mut sitten niin kuin sain siitä. Tai niinku siitä niinku jäi semmoset eli-ikäiset jutut ja niinku mitä joutuu kantaa niinku loppuelämä seuraukset ja niinku mut sen jälkeen kun mä sieltä koomasta niinku pääsin, niin mä lähdin taas käyttää päihteet, vaikka mä en osannut niinku kunnolla puhua, että mä en osannut L, R ja S kirjaimia niinku kunnolla, että se oli ne saisi puhua myös. Mulla oli kieli jotenkin ihan turvannut ja semmoinen tunnoton. Ja mua poltti tonne kurkkuun. Niin kuin, mulla oli ollut se hengityskone niin kuin kiinni ja letkut tuolla keuhkoissa. Niin, kuin, niin jotenkin se oli tosi arka niin kuin toi koko kurkku. Ja mä en pystynyt oikein juoda enkä syödä mitään. Niin kuin, että oli semmoinen puudutus. En tiedä puudutus, mutta oli niin kuin tosi puutunut toi kurkku. Ja niin kuin, että jotenkin toi kertoo mun mielestä sit päihdesairaudesta niin kuin vitun paljon, että vaikka mä olin niin kuin just ollut koomas ja sydän pysähtynyt, niin mun oli pakko lähteä siitäkin käyttää taas päihteitä. Niin kuin mä kävin vaan niin kuin, mä asuin silloin mun siskolla, mä en lentänyt mun porukoilta pois ja niin kuin näin, niin mä kävin suihkun, se vaihdoin vaatteet ja lähdin sit taas käyttää päihteitä. Niin kuin siitä ei sitten mennyt taas hirveän kauan, kun mä lähdin katkolle ja mulla se. Silloin heräsi se eka halu, niin kuin ensimmäistä kertaa oma halu niin kuin raitistua päihteistä. Niin kuin sitten mä olin hoidossa pitkään aikaa. Ja niin kuin puoli vuotta. Siitä ei sekään hoito purru. Ei niin kuin se loppu se motivaatio raitistus siinä kesken kaiken siitä päihteiden käytöstä. Ja niin kuin jotenkin jouduin siitäkin vielä käyttää surullisen kuulosta. Jouduin taas lähteä käyttämään niin kuin huumeita ja päihteitä ja alkoholia ja vittu ihan niin kuin kaikki meni sen jälkeen. Niin kuin tuntui, että mä olin hukannut elämästäni puoli vuotta, niin kuin kun mä olin ollut raittiina puoli vuotta. Niin
jotenkin mä olin hukannut elämästäni niin se ajan sille, että mä en ollut voinut käyttää päihteitä. Mulla oli pakko vetää niin kuin kaksinkäsin, kun mä pääsin hoidosta sitten. Niin kuin ja siitä no nyt siitä on niin kuin 9 kuukautta, kun mä pääsin hoidosta niin kuin viimeksi. Ja en mä kerennyt vetää kuin 4 kuukautta sitten taas, kun mä jouduin hoitoon. Tai joudun, mä nyt ensimmäistä kertaa halusin niin kuin elämälleni suuntaan. Mä olin niin kuin 20 ja en ole mitään muuta tehnyt, kun 12 ikävuoden jälkeen käyttänyt joka vitun päivä huumeita ja mä halusin niin kuin elämään muutosta. Mä ajattelin, niin kuin, että jos tätä menoa jatkuu, niin kuin oli jo jatkunut pitkä aikaa, niin kuin mulla oli muutaman kerran ollut hengenlähtö tosi lähellä. Ja sitten niin kuin vielä se, että en mä halua kuolla niin kuin 21-vuotiaan, niin kuin minkä mä täytän tänä vuonna. Se, että mä kuolen sille, että mä oon vetänyt vaan päihteitä, mulla ei ole mikään muu kuin peruskoulun niin kuin koulutus käyty. Ja mulla ei jää elämästä mitään tänne, niin kuin, kun mä kuolen. Niin kuin. Mut kun semmonen luurango olon, niin vittu ihmisraunio niinku ja niinku jotenkin vittu halusin niinku elämälle suuntaa ja semmosta ja lähin sit niinku mä lopetin päihteiden käytön tänä vuonna 19. tammikuuta niinku ja se on mun ensimmäinen puhdas päivä tänä vuonna ja mä lähdin sitten 22. päivä niin tuonne katkolle taas. Mä olin niin kuin valmis tekemään ihan mitä vaan elämällä. Niin kuin, että kunhan mun ei vittu tarvii käyttää niin kuin päihteitä. Mä olin valmis vaikka niin kuin vittu leikkaa oman käden irti tai omat jalat irti. Että mun ei tarvis lähteä vetämään niitä huumeita enää. Niin kuin, että se oli ollut niin vitunmoista tuskaa niin kuin se loppuaika. Ja monta vuotta niin kuin oli jo semmoista tosi tuskaa se päihteiden käyttö ja niin kuin niinku et ei se ollut ihan sitä mitä mä luulin niinku ja jotenkin se että mä niinku 20 nyt ja mulla on niinku hampait lähtenyt, ei ne nyt näy tälleen, mut on niinku hampait lähtenyt ja on niinku keho oli siinä kunnossa niinku että mä olin tosi laiha, mä olin 57 kiloa kun mä menin katkolle tänä vuonna ja mun näkyy niinku vittu nää poskipäät niinku näkyy ja näkyy nämä lihakset täältä, niin kuin nämä purulihakset ja mulla on jotenkin tosi semmoisen haamun näköinen ja pelkäsin kaikkia ihmisiä ja pelkäsin kaikki sosiaalisia tilanteita, mitä oli ja niin kuin että se oli jotenkin se oli ihan sairasta menoa, niin kuin, että en nyt todellakaan toivoisi kellekään niin kuin sitä huumeiden käyttöä, niin kuin, että kai jotkut voi käyttää sit onnistuneesti niin kuin kerran viikossa. Mun kohdalla se ei ainakaan onnistunut, niin kuin, että en mä voi käyttää alkoholiikaan. Niin kuin, että jos mä otan yhden kaljan, niin mun on pakko juoda 3 lavaa. Niin kuin. En nyt välttämättä pysty juoda 3 lavaa, mutta vähintään siihen tilaan, niin kuin, että mulla ei jalat kannaa, mulla kuset ja paskat housussa. Niin kuin. Silleen niin kuin kaunistelematta niin kuin, ja oksennukset sylissä ja niin kuin, semmoinen niin kuin tiedoton tila pitää saada, kun ei niin kuin, jotenkin mä niin kuin sillä päihteiden käytöllä hain sitä niin kuin, halusin niin kuin paeta itteeni ja sitä, minkälainen mä oikeasti oon. Niin kuin. Ja niin kuin sitä todellisuutta, kun en mä kestänyt niin kuin, jotenkin sitä, mitä oli itse tehnyt ja niin kuin mokaillut ja niin kuin, se, miten niin kuin mun elämä oli mennyt, että mä en kestänyt sitä niin kuin selvinpäin ja näin niinku ja niinku jotenkin toivottavasti tästä nyt on jollekin jotain apua tästä, että mä kerron mitä mun päihteiden käyttö on ollut ja niinku et ei se oo niinku se ei oo mitään ihan herkkuu se päihteiden käyttö niinku ja mä oon nyt ollut yli 5 kuukautta niinku raittiina ja nyt on juhannus viikonloppu sunnuntai ja tämä mun niin kuin, elämäni toinen juhannus sen jälkeen, kun mä oon käyttänyt päihteet niin selvinpäin. Ja jotenkin kaikki on niin vitu ihmeellistä, mitä niin kuin, elämässä tapahtunut tähän mennessä. Niin kuin, mä olin aika rappio silloin, kun mä tulin hoitoon. Mulla oli lätkäkassillinen vaatteet ja niin kuin, ei asuntoa. Ja mielenterveys mennyt ja fyysinen terveys mennyt ja niin kuin, ei ollut mitään niin kuin, semmoista. Mulla ei ole mitään konkreettista, niin kuin ihan vitu huonossa kunnossa.
nyt on niinku asiat toiseen, mulla on katto pään päällä. Niin mulla ei ollut asuntoa, kun mä tulin hoitoon. Ja nyt on katto pään päällä, on lämmin ruokaa niinku. Lämmin ruokaa ja on työkokeilus ja on vittu enemmän vaatteita kuin ehkä viikoksi. Niinku, että voi niinku laittaa joka päivä uudet vaatteet päälle. Ja niinku se, että jotenkin tosi pohjalle sitä meni muutamissa vuosissa tai niinku pitkällä niinku ajanjaksolla, ja sitten kun tuli ne kovat huumeet niinku mukaan, niin sitten sitä alkoi menee niinku ihan vitun nopeasti kohti pohjaa, ja niinku toivon, että tästä niinku olisi jotain apua jollekin, tai niinku jos herää kysymyksiä, niin voi kysyä niinku jo, laittaa sinne kommentteihin, ja heräsi niinku tosiaan tämmönen mielenkiinto tehdä tämmönen video niinku, kun näin se video minä ja huumeet, niin kuin semmoinen, missä äijä oli aurinkolasit päässä ja joku huivi naama, niin kuin, mutta mä haluan tehdä tämän omaa naamaa, niin kuin, että mä jotenkin mä aina niin kuin pelännyt kohdata itteeni ja niitä omia seurauksia. Tämä on mun mielestä yksi esimerkki, että mä uskallan niin kuin se, mä oon valmis kokea niin kuin tänä päivänä ja näkee sen mun omat mokat ja virheet, niin kuin, ja sen takia mä teen tämän omalla naamalta video. Niin kuin, että jotkut voi tunnistaa, mutta jotkut ehkä tuntee, mutta niin kuin ketkä tää kattoo. Ja se ei mua niin kuin haittaa. Että ei se ole mikään salaisuus, että mä oon käyttänyt huumeet. Niin kuin. Mua sanottiinkin narkkariksi tuo kaveripiireissä. Niin kuin, ja mä oon jotenkin semmoinen nisti. Nistiksen mua sanottiin. Niin kuin, ja semmoinen mä olin. Ja en tiedä, mä taidan lopettaa tähän niin kuin tämän videon. Joo. Saatan tehdä lisää, en tiedä. Pistäkää kysymyksiä tonne alas ja laittakaa aiheet niinku tohon huumeiden käyttöön liittyen, niinku mistä voisin tehdä sit lisää videoita, jos teen. Ja näin. Kiitos.